Sä voitat.
Kyllä. Hä? Minä voitan. Joo. Siis toivottavasti. Mennäänkö haitaalaan? 14. Joo, vähän mennä. Hattu. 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 Voitti patia, mutta hävisi. Eikö Matti voittanut patia? Voitti mun mielestä. Kyllä. Matilla on se, että sehän on paljon keinosaikunaan Tepparin kanssa, Heikkosepeksin kanssa. Joo, mä muistan. Oli viime. Periaatteessa semmoista tuntumaa. Minä olen pelannut Hämeenlinnassa. Niin jotain hämärästi, kun muistelin, että joku olisi puhunut semmoista. 40 vuotta sitten. Kyllä se semmoista. Ei, kun mä en ollut silloin vielä olemassa. Ei vaan siis pelannut. Se oli kuullut Laakon, että oli lähtenyt, muuttanut pois. Asuitko sinäkin Hämeenlinnassa? Joo, vaan sama. Mitä mä sanoisin vuosiluvun sulle, niin... 75 vissiin erankerran kävi salilla. Joo, mä olin jo lähtenyt. Niin. Matti sanoi 71 hän on ollut. Joo, ja se Matti oli semmonen pikkupoika. Joo. Mä pelasin paljon. Joo, ja mä olin silloin just. Me pelattiin ihan mukavasti silloin. Mä reenasin Mattia. Sä oot niinku menestyksen taustalla. Niin. Joo, ja Heikki oli vähän vanhempi. Oliko se alo? Mikä se olisi ollut se ikä. Niin Heikki just. Niin siis Matilla, että... Nyt on Vileeni niin vähän tiedä. Anteeksi. Kameran kädessä, että sekin voisi ehkä vähän väistää, että ette YouTube pistu pelkästään Vileeni naamaa. Joo, hei, tossa on toi avain, niin sä kun nyt sitten huolla sen. Joo. Tämä kyllä aika ruveta kaljottelemaan, meillä on annas. No voidaan se, kun ei se aja. Mut sitten hei, semmonen juttu, kato sitten hei... Niin sehän menee, ne ovet on kyllä mennyt keskuslukituksella kiinni kaikki, mutta kun siinä on se varakuskin sivuikkunan, se oma liipa siinä on epäkunnossa. Se on sellainen, kun joskus kun sitä vähänkin vaan, kun tänäseen se menee alas, se oli vahingossa. Niin, mutta että kato, että ikkunat on kanssa kiikkuu sen jälkeen, kun lähet kaikki. Että kun se menee vähän siihen omia aikojaan. Mikke, huolehdisi sitten, että sä oot kahteen mennessä käynyt suihkussa. Mä tämäkin hän. Joo, meidän uusia. Tehdään paljon. No joo, ja painoin pasikkaan. Sitten meillä on semmoinen italainen. Jannan, me ei ole käynyt tällä kaudessa.
Matti on käynyt nyt ehkä 4-5 kertaa salilla tänne 10 kertaa. Kyllä se on kuitenkin tekemistä sellainen, että se säilyy. Joo, 10. Mä olin laskevinaan, että 10 ikäisenä olisi Mattista aloittanut. Jotain sitä varmaan. Mä en kysynyt koskaan jatkuu. Anna sä sanoitkin jo. Kello on 14, mutta voi jatkua aikaisemminkin. Meilläkin alkoi etuajassa. Käy kysyä. Niillä oli kova porukka silloin. Kylaskannan mestarossa tai ykkösillä oli aina. Ykkösillä aina. Kyllä minusta oli muitakin porukkia. Ikkosen veksi oli kai aikanaan pisin päivästä ja paljon luokkia. Siellä on samalla saariste koululla, missä minä olen käynyt. Kyllä samalla koululla. Kyllä, mutta se on nyt remontissa. Mä olen ollut evakossa, niin ihan eikä tässä muista. Sinne ei mahu valitettavasti kolme pöytää enää ja kaksi vuoroa viikossa. Ihan koska toi pulssi pelaa. Kyllä. Sitten kun
No periaatteessa tota, kaikki pallot voi lyödä niinku, tämmöistä niinku yläkirjettä vähän niinku. Se on niin sama mikä siellä on. Niin. Niinku semmoitteet niinku nostaa niinku, mutta se niinku kandii. Alakirjettäkin voi lyödä, mutta sitä vähän katsoa, että miten sitä lyödä. Joo. Perit kaikki helpoin noit tota, vähän niinku tökkii vastaan. Joo. Ei tee mitään. Se kansaa. Ei tee yhtään mitään, tai vastustajille kaiken. Tällä ei saa mitään jenkkaa, se on ainoastaan vastustaa omaa jenkkaa. Paljon blue. Hyvä. Eivikin on blue. Hyvä haverinen. Andre, är det mot något kallt? Har du spelat din fortsättningsmatch i klubb? Här har en macka. Du får prova lite med honom. Jag stod och kollade så här. Vad är det? Vad är det? Skitkoan? Dressing. Nej. Ja, de här är jäkligt goa. Det är skinka och det är lite som hamburgardressing och ost. Tack Vilken konfjärden? Det är raskrymmen där. Tar de håll i varje konfjärden? Det är rullar. Det är rullar. Det kan Fortsamtal. Det är det nu. Ja. Ta en tugga av mackan och knappa. Var näcke, vill du ta den? Nej, jag tar jag den. Kämpa nu. Så är det helt priset. Ta det sen. Thank you.
Hamilton lähti esitellä. Hommankohan me eteen on nyt. Kuvaus menossa. En mä vielä ehkä, jos siinä on niin paljon samaa katsoa tuota, niin ne ikuisuuteen, kun mä sain ne kuvaa. Onko se helppo toimenpide? Sinänsä se on helppo, mutta se oli kyllä raskas tämä koodi, että mun tietokone vähän niin kuin pyykkää siihen. Se vaatii sitten niin kuin... Missä teho? Teho, joo. Oliver. Jag ska ta det fram med.
kaksi.